私さ、と、よ。Kakak seuraa kaikki IGS Rob Rapu. Rob Rapu. Niin, IGS Rob Rapu. Vittu, sanotaan ihan känniläisiä. Sanotaan sen tuota junnia, ihan täynnä. Ei vittu. Ihan jonne. Käykö seuraava IGS Rob Rapu? Ei muuta. Häh? Ei, mä... Okei. En mä halua mitään juttua. Mä meen tästä. Come on, please, käykää seuraa IGS. Ai mikä toi on? Mä oon ihminen. Vittu, kattukaa nyt näitä jonneja. Ihan täynnä jonneja. Me lasariin. No kauhean kaukana. Vittu näin jonnet ihan. Iske muija. En. Ei oo paljon kattoja. Niin. Käykää tee seuraa IGS Rob Rapu. Ai mikä juttu? Et syykä mua alkaa. Mitä vittu? No en nyt teitä mitään. Mä kidnappaan sit. Sano, sano mua sun seuraa. Ok. Joo. Käykää seuraa mua Jeppo 3B. Joo. Täällä voi antaa shoutteja. No shoutoutteja. Niin. Mä katon sun live joka ilta. Joka ilta. Joo. Mä toi pitää joka ilta näitä live. Joka ilta. Mä oon ihan... Ei kuten sanokkaan siitä. Mikä ikäinen sä oot? No... Äijä näkee mun kommentteja, mutta ei tiedä ikää. No. Sanot, on 06 Vantaa. Ei juu, nolla, sun 05. 05. Niin. Rooperapi. Mä en vieläkään ymmärrä, että miksi sulla on melkein 10 000 seuraajaa. Se on 10 000. Häh? Se on 10 000. Onko? Joo. Miks? liikesalaisuuksista ei puhuta. Ai sen takia, koska sä kommentoit... Kommentoit jengiä kuvia. Tullu GM-t seurailemaan. Noniin. Joo. Nyt tää ja pistää tää. Jotain. Joo. Mä teen muusaan. Musta tulee... Sä kuulet musta vielä. Mä oon paris vuodessa Ruisrokissa. Joo, sit joo. Mä oon tää biisi. Onks tää kontentti? No. Ei, jos ei tulis jotain. Ei, jätä tsyykää hetkeksi, tuolla on mimmeet. Sä käyt puhu niille. Mä kävin jo siellä. Et käynyt. Kävin. Ei, mä käydään nappaan ne sulle. Yes, olis seuraa. Tää on meitsi biisi. Nysi jäävä kissar. On pöminä dissipusketo nissar. Aivot päätä syy sun nimi on mun lista. Tuttelet sigaala yli on se misma. Yeah. Rullaan sut ku Beyblade. Pitu nese en tarvi ees lisää frendei. Mä näen sulle toi kuulu tos mikis. Joo, tulkaa tänne. Ei. Auto. Täällä jäbällä on IG-live, sulla on 10 000 seuraajaa. Eihän joo, mä stream snappas. Joo, Rooperapu, käykää tsekkaan. Rooperapu! Sä oikeesti pitää laittaa kaikkien IG-jotain. Kuvaa no niin, täällä. Aja vaan. Onks se IG-live? Kuvaa se, tää on kontentti. No on IG-live. Oi, ei se mitä vaarasuutta. Ei vitu, se on vittu 10. Mä näin katsoa IG, mikä sun IG on? Alaviiva Rooperapu. Siis tää on joka IG-ssä ja TikTokissa, joka paikassa. Rooperapu alaviiva. Vittu, millä vitu hyvää? Onks tulas muijaa oikeesti? Ei. Tää? Ei vitu, joo. Joo, just tää. Näytä. Kato, tsekkaa. Nelli piste Eerikaa, eikö? Ei, alaviiva. Ei alaviiva! Mikä vittu se on? Saanko mä kysyä, mistä seurasitte meitä? Tää ei seuraa. Alaikäisiä kyytiä. Se on ihan liian epäilyttävä. Onks tää täysin? Koska tää on kontenttia. Roop... Onks tää se peimi Rooperapu? Kelatkaa paljon tää jäbä saa, hei. Voitteks te heittää? Would love in a drum like I'm Tommy Leach! Kattoon, niin soittaa kytät, ne tietää missä me ollaan. Ne tiedät mitkä sakot mä saan. Rooperapu kytät.
Et sä pysty maksaa sen. Kiitos! Ei mitään. Älkää kertoa, kun teidän porukalle joku random aikuinen. Onks mulla aukkua siellä?